No niin, tervepä terve taas kaikille. Nyt mä ajattelin tehdä tämmöisen uuden pelivideon taas kerran. Ja mikäpä sen parempi peli voi olla nyt tämmönen uusi peli, eli Geometry Dash. Mutta mä aluksi haluaisin näyttää, että minkälainen tää mun Geometry Dash oikeesti on. Ja siis minä olen pelannut tätä jo yli 2 vuotta. Ja siis tää on sitten vähän semmoista, että tulee vähän kateelliseksi, että mun näyttää tältä. Mulla on yli puolet, melkein kaikki on tossa. Ja sit mulla on tossa noin. Tota ei oo vielä. Mut sit mä ajattelin vaihtaa tuohon mun normiukkoon värin. Vaikka pinkki ja musta. Pinkki ja musta. Tää on varmasti hyvä väri. Sitten mä vetän tuon kentän läpi. Tuon. Eiku, siis tätä en oo. Mä tuon. Tätä en oo. Mutta sitten, jos lähdetään tätä vanhoja kenttiä, kun mä en ole pitkään aikaa nyt pelannut, niin kokeillaanpa vaikka tätä Electroman Adventures. Mut mulla on sitten tässä semmonen, että mä en oo paljon pelannut, mutta kyllä nää kontrollit toimii. Tätä tuntuu koulussa pelata kaverten kanssa ihan hirveesti. Ei! Tää on kyllä ihan oikeesti ihan järjetön peli. Tuli ihan hirveet raivarit koulussa. Ei! Oli niin lähellä. Mä ajattelin, että jos mä niin tässä tätä koittaisin vedellä läpi, niin kun tää on mulla aika haastava, niin mä ajattelin, että jos mä kokeilen tätä vetää läpi. Ja mulla on sellainen niin kun ajatus, että mä pelaisin joku parisen minuuttia, että mä saisin tän läpi. Ei. Nyt menee hyvin. Nyt. Ei sinne olisi pitänyt mennä. Ei. Tää vaan menee niin suunnattoman nopeasti, niin tää on tosi haastava. Tää on kyllä oikeesti niin huono peli, että ei enää ikinä Geometry Dashia. Mitä se tuo? Joo. Nyt kokeillaan ihan normaalisti. Ei! Tässä pelissä menee oikeesti helposti hermot.
Mene niitä palloja pitkin. Ei taas. Mä ajattelin, että tuossa 11, 12, 13 minuuttia pelaisin. On tää ihme. En kerkeä sanoa mitään, kun tää kuolee nopeesti. Nyt mä vedän tää läpi. Joo, mä en pääse kyllä tätä kenttää läpi, se on aivan varma. Enkä X-Tempia, enkä Kykleksiä. Vois Jumperia koittaa, tätä mä en oo pelannut pitkäänkään. Siis tää on ihan uskomatonta nyt miettiä, että kuinka monta kenttää mä oon saanut parissa vuodessa vedettyä läpi. Ja nyt kun mä oon pari vuotta oottanut, että jos mä kokeilisin tätä, niin tää on kyllä oikeesti ihan niin haastavaa mulle. Ui, kun mä säikään, kun tää lähti väärinpäin. No joo. Perään nyt oikeesti joku kenttä. Okei, can't let go. Tää menee läpi. Tällä yrityksellä, no ei. Tällä yrityksellä lähtee. Mä vedän tämän läpi ja sitten mä lopetan. Eikä. Tämä on vika kerta. Nyt me luppaan, tää on vika kerta. Joo. Nyt mä voin sanoa kaikille katsojille, ei enää ikinä tätä peliä. Tämä on siis oikeesti, jos suoraan vois sanoa, että erittäin ärsyttävä huonosti tehty peli. Ei voi muuta sanoa. No mutta se oli tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa tykätä, kommentoida ja tilatkaa kanavani ja jakakaa ja käykää katsomassa Facebookista jakanut mun sen kanavan siinä, että on tehnyt sinne semmosen videon, että kaikki tulkaa seuraamaan mua, että sen nimi on SGD Games. Ja jos jotain erimielisyyksiä tulee, niin voi toki lähettää mulle viesteillä, tai sitten mä voin lähettää sinne, että minä olen SDD Games, että sillä löydätte mun kanavan ja muutakin semmoista. Mutta se on minun puolesta ensi video, joten heipä hei!